Ei helvetti, mitä sitä tänään tekis? Perjantai ja rahaa on kaikkea. Raksalla olin duudissa. Moi niin. Hei, mä voisin soittaa muuten Öhkikselle, jos se tulisi tänne. Joo, mä soitan sille. Moro, mitä olisi tänään mielessä? Joo. Tuu tänne. Mä venään sua täällä. Okei, moi. Joo, moi. Oi, ota kaljaa mukaan. Okei, moi. Joo. Öhkis tulee tänne. Venataan vähän aikaa. Öhkis on just hyvä jätkä. Joo. Noniin, Öhkis tulee täältä. Moro Hannu, mitä äijä? Moro, ei taas mitään. Toiks mulle kaljaa? No totta kai mä toin sulle kaljaa. Hyppää ine vaan. Okei. Oi. Se ottaa kaljaa. Oi vittu, paskamake tuli esiin, paskamake. Joo. Ei, soita Adille äkkiä. Okei. Adi, tuu tänne. Ei vittu, tuossa tulee. Moi, mä oon Galakki, mä pelaan CS. Joo. No mut hei, mitäs mieles? Ei tässä mitään, katsotaan kun hei vittu. Paskamake vetää just ketut. Ei vittu, joo. Mä otan kaljaa nyt tästä vähän. Noi, elämä hymyilee. Ei vittu, se loppu. Noi. Ei vittu, nyt tää homman remonttiin. Mitä sä teet? Lopeta toi. Vittu, rupee. Vittu hermo palaa sun äijä. Mikko mukaan! Ai vittu, niistä tuli koiran paskaa. Jumaliste.